Mannerheimin lastensuojeluliitto ymmärtää nuoren unen tarvetta. Etelä-Pohjanmaalla teini-ikäisiä koululaisia herätellään aamuisin jo vapaaehtoisvoimin. MLL muistuttaa, että peruskoulun yläluokkalainen tarvitsee yllättävän paljon unta pysyäkseen päivän virkeänä. Öö, Nuorta voi verrata kaksivuotiaaseen. Vanhemmille ja nuorille itselleenkin voi olla yllätys, kuinka paljon nuori tarvitsee unta. Vertailukohde on kaksivuotias. Murrosikäinen ja kaksivuotias tarvitset yhtä paljon unta.